olla Alfa 4 ja tarkoitus on vallata tuo likainen satama venäläiset tuolla, koska me oikeuksia on loukattu sun kaksi muuta minuuttia hassua. Rebrief. Ja sitten kun safe startti loppuu, niin puskettaan tuota etelän tuonne mäen päälle. Siinä on jalkautus on vähän semmonen, että semmoisessa kivassa vaiheessa, että jos nyt näyttää, että siellä voi joku vihollisen RPG-äijä tulla ja laittaa meidät paskaksi, niin tota, sitten jalkautus, mutta mahdollisimman pitkälle vaunulla. Ja me ollaan tässä joukkueen ryhmityksessä ihan oikein puolimmaisimmana. Se jutun juoni on siinä, että me Opfor pyytää 3 minuuttia lisää, eli alkaa 14 yli. Että me puskittaa kolmosen kanssa tuonne etelään, otetaan tuo Mike 5 mäki haltuun etelästä, kolmonen valmis, siis tuo kolmonen kahtoisen itäpuolen, sitten ykkönen kakkonen himmailee vähän sillä aikaa, ja sitten kun meillä on ne hallussa, ammutaan tuonne TRP Hightowerille, ja missä nyt niitä vihollisia näkyy, sitten ykkönen ja kakkonen vettää vaunuilla tuonne niitten ykkösen kaksi jalkautusmarkkereille, ottaa TRP Hightowerin haltuun, jäävät suojaamaan siihen, sitten ampuu kaiken paskasta tuolta satamasta, jonka jälkeen myö noustaan tuolta Mike Vitoiselta vaunuun ja ajetaan tuota risteys ykkösen kautta, jotta on hyvää kivaa mukavaa reittiä tuonne satamaan jalkaan, että siinä rakennusten vestilaajalla otetaan sulun alun haltuun. Kymys yksi. Ajetaanko aita paskaksi tuosta sulualueelta? Joo, sen saa silläkin vasta paskaksi, mutta tottahan toki päästään sisään. Niin mistä toi jalkaväki sitten menee sisälle sulualueelle? Aidasta. Sulu 2, jos tehdään reikä, niin siitä. Aidasta, mistä pääsee, niin sitten jos ei tule reikä, niin sitten mistä pääsee. Meillä on se aseistamaton PR-demo, oliks näin? On siinä joku paskakoukko ilman optikkavissa. Okay. Ja liikutaan, sitten kun jalka otetaan, niin punainen kärkeen, sitten sininen, sitten mä oon siinä, sitten vaunu. Medikki on jossain hyvällä hollilla, sitten... No, kontaktissa... Levitys ja punainen levittää sitten sinne jommalle kummalle puolelle, kun mitenkä on parempi, ja sitten vaano tulee siihen aijaa siihen kintaalle, että pystyy ampumaan se vihollista. Mitä tarkoittaa kintaalle? Siihen johonkin pärstuntumalle. En tiedä, mä oon Savosta, niin mä aivan keksin sanoin. Mutta tämmöttinen suunnitelma ja Safestarin aikana ei tosiaan ei saa liikkua. Vaunulle ehkä iso uhka todennäköisesti tulee tosi jalkautuksen aikana, tulee tuo Mike 1 kukkula. Ja tietysti tuo lähialue sitten siinä. Niin tästä sulusta sen verran, että jos ei päästä aikaisesti läpi, niin pohjoinen on tietysti vaarallisempi, mutta se on niin kuin meidän vastuualue, tuo pohjoisen puolustaminen. Juostaanko me sitten pohjoisen kautta suoraan sulu 5? Joo, tehdään sille, että jos siitä voisi paremmin päässä, että meidän tehtävä on sitten ottaa nuo sulu 2, sulu 3, sulu 4, sulu 5, ne ainakin siitä haltuun, niin pohjoisen puoleltahan niin pääsee kätevämmin, niin otetaan, jos ei saa reikää, niin sitten pohjoinen kautta sisään. Haluatko sä, että jalkautetaan sen jälkeen, kun aita on tehty reikä vai vasta sen jälkeen, kun ennen sitä? 2 minuuttia briefiaikaa jäljellä. Jos saadaan se reikä, niin sitten suoraan sitä reijistä. Se oli semmoinen jojon toive, että sitten kun sinne mennään, niin sinne mennään tästä kuolla. Siinä ei jarrutella sitä yhtä ennen, kun lähdetään tuolta risteys ykköltä. Mä merkitsin tuohon gruppiin nyt potentiaaliset pisteet, mihinkä me tehdään reikä. Onko se vain mä vai onko tässä tosi vähän noita markkereita hyökkäysreittiä ajatellen? Reitin välissä joo, ei ainakaan Mike Vitosen ja
tuon meidän reitin varrella mitään sen kummempaa. Hightowerissa nyt on hotelmerkit. Joo, sinne voisi muutama ehkä lätkästellisi. No. Vaan komentaja käy SS tupia. Joo, tehtävä lähtee käyntiin 10 sekunnin kuluttua. Admin, hoida homma. Ykkönen Yko. Yko AK. Yko. Koko. Te olette sitä katsomaan. Sanoit sen jotain kuuluu huonosti. Joo. Avaa toi luukku tossa edessä, eli action-menusta, niin... Noin. Kiitos, näkevän paremmin ajan. Miksi pitäisikö me ottaa oma lyhyt? Me voidaan ottaa tuo crew-kanava. Otetaan crew-kanava. YK. Hmm. No, miten sä säädät? Action menusta. Siis ei self interaction, vaan niinku interaction menusta. Joo, joo, nyt pitäisi olla crew-kanava. Mia voi tosiaan säätää sieltä addon optionsista. Joo, mutta miksi ku YK? Ja lyhyt YK. YK. Asian selkeä. Nelosen kanava on. Kuuluuko tää intercom tässä? Kyllä. Kuuluu. Nyt turnout. Joo, huomasin. Tietysti kinkkisen päähän tää on sitten, jos mä nousen vaunusta täysteleen, niin... Totta muuten. Joutuisiko sittenkin ottaa additional? Onko tässä additional? Yes. No on kyllä tässä radissa. Sitten vaunulis, once on pitkä radi, niin ottakaa joukkueen laajuus kuuntelun myös. Joo. Joo. Laitetaanko additionali 102.8? Joo, mennään hetki vähän säädä pitkä. Nolla nelonen YK. Nolla nelikymppi YK OK. Mikä otetaan additionaliksona? 102.8. Selvitäänkö minusta löytyy nähtävästi?
Sanopa uudestaan. Mä laitoin 102.8, ei pysty. Oikein. Oikein pysty. 102.8. Joo, merkkasin väärin äsken. Additional YK. Additional YK, ok. Käydetään additionaaliin, niin ei tarkkaita intercom. Oikein. Mä laitan kans tohon lyhyen toi valmiiksi joukkueverkko justiin painan, niin mä saan samat yhteyttä. Poistu vaunusta, kato, että pitkä toimii sielläkin. Joo, se on vaan tässä, kun mä istun, niin sillä mulla on pitkä. Kuka huutelee? Huutelee joku. Mä en kulmittaa. Saadaanko vielä ryhmä? Onkohan toi juotsi ihan täysin kunnossa, kun se käy noin epätasaisesti se moottori tossa? Vähän kuulosti tässä. On, on. Ajaja, käyn sitä ajoneuvon. Tyhjä käyn se jottaa pekkä. Hyvin se toimi. Ei niin. Perkele unohin ammukset varastolle. Aja ja seuraa edessä olevaa ajaa. Mulla liitin pamppunaan. Joukkue, suorita vaihe ykkönen. Pupapartio. Me punas. Sitten kun jalkautus, niin punainen kärki sininen perässä. Mä oon siinä jossain, medikki siinä jossain. Ja vaunu perässä. Sitten jos kontakti, niin tota, punainen levittää, sininen levittää jommalle kummalle puolelle. Tää paremmin näyttää tulta vituusti vaunu tullesti siihen perään. Pääsee vaikuttamaan vihollisessa. Et sä ajana ilman suhteen. Pitkänä sitten, kun sä säätii itsensä pois. Kuitti. Tästä vasemmalle, vasemmalle. Mikä? Vaunus. Varo, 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 varo. Jees, seuraavaa tosta edestä. Tätä autoa, elikkä vaunut on nyt oikealla, nousee mäkeä ylös. Aina on suuntia. Joo, 178.
nyt suunta 158. Kiviä edessä, kierrä vasemmalta. Vasemmat puolet. Oikealle teemästä. Seis kiviä. No joo, tässä välistä pääsee kärki jo. Tekee tiukkaa, mutta pääsee. Sitten tää seis. Odotellaan, tässä on vauma jäätu oikealle. Mä katson, miten etä. Kovaan tää vähän kattoo, mitä nämä vaunut menee edessä, niin vielä jalka otetaan. Ykkönen, kakkonen, kymppi. Muistakaa, että kun te tuutte siihen kukkulan laajalle, niin saatatte jo ottaa tuulta. Että jalkaattakaa ennen kuin tuutte olin siihen laajalle. Olin kattomaan tässä kartalla hieman reitiä, mitä mä ajan, mutta... Menee vaan perässä to edessä olevan vaunun perään. Tarviikohan muuten 60 GPS:ää vai pitäisikö se luovuttaa jollekin partiojohtajalle vaikka? Tästä Southwestin. Eli rinteen mukaan sitten. Edessä kivi kierrä oikealta. Tähän seis. Aina on seis. Vaunu nyt kyyppimarkkerilla. Oikeassa vaunu jalka ottanut. Tää on jalkautus, millä on. Odotellaan tässä. Sitten nelonen jonossa perässä Mars. Suuntaan West South West 250. Kakkonen jalkauttanut suorittaa tiedustelua sinne Alpha 2 vaihe 1 markkerilla. Kenttä kuittaa. Mennään sinne ja sinne. Onko oikealla puolella? Nelonen ja kolmonen, muistakaa, että se vihollinen ei voi ylittää sen rajaa, ja sitten suuntaa 290, eli mennään tuon rinteen pohjalle oikealle. Joo, katsokaa tekin sitten siinä vaiheessa, kun tuolta on vaihe ykkösenä. Kempi. Kempi. Mike 5 tarkkailija. Kolmonen vaihe ykkösellä. Mike vitosella on havaittu ja olista. Mike 5 tarkkailija, kuitte. Elikkä sille meidän kohteella. Paul sai. Nelonen kymppi. Korjaa vähän vasemmalle. Nelonen. Ootte sitäkin vaihe ykkösen. Punainen no iso kiven oikealla puolella. Sitten sininen sen perä. Punainen. Negatiivinen nelonen jalkaatti ollaan noin... Sininen perässä. Näin. Joo, kiitoksia. Kyllä mä sun pitää opastaa. Tähän seis. Kuitti. Siirtäkää sinne omalle vaihellenne. Nelonen siirtyy. Eli siis vaihe ykkösenne. Huom, vaihe ykkösenne. Vaihe yks nelonen kuin. Korjataan vähän Southwestiin punainen. Mennään suuntaan 200, tossa on kivi, niin se kasvat puolet. Punainen, eessä on tuo seuraava mäen törmä, ei se missä nyt ottamassa seuraava se sinne sitten asemiin. Ja sininen ottaa myös asemiin. Kakkonen ja ykkönen ammuitteko te juuri äsken? Ykkönen ampu. Kuitte. Eli sitä tarkkailijaa se Mike Vitosella vai? Tuo joo. Kontakti mikä oli, niin ykkönen ampui sitä Mike Vitosen tarkkailijan hukkuun. Ja ota vähän taakse ja kirjataan nää kivet oikeat puolet, mennään tää kolmonen kymppi. Saataisit puolet. Uranen levitetään vasemmalle. Lähetä etelään kahden miehen tunnustelijapartio ja käske heidän ottaa sitten irti visuaalista kontekstista takaisin oman ryhmänne luo. Yritä etsiä se vihollisen etulinja sen metsästä ja sit ruvetaan suunnittelemaan hyökkäys sen. Kolmaisen yhtä. Mennään sinne tähän. Kymppi nelonen. Lähetän nelonen. Nelonen asennossa. Vähän oikealla. 100 metriä eteenlään tästä omasta paikasta sun mäen tyyppillä ollessa asennossa. Kuitti, nelonen, ota se mäen tyyppillä siinä sun eteläpuolella haltuun jalkaväelläsi, tue sitten vaunulla. Mike Vitasella on vihollisen porukkaa ja myös teidän Southeastiin saattaa sit olla vihollisen ryhmää siinä. Nelon. Ottakaa kuva sininen vaan kuvasta pari äijää silmiä myös Southeastiin, sillä voi olla vihollisen jättäriä. Kolmonen.
Yritä viedä sitä sun tiedostelupariasi ihan sinne Alfa 3 2 merkille asti. Täällä on hyvä monttu. Ootteko tällä hetkellä vaunusta Southwestiin rinteellä? Eihän joukkueesta ketään ole Alfa 4 vitosella. Vaihe 1 suoraan etelä 5. Kuittimi noustaa kohta siihen, kun olette vähän enempänä. Jes, eli kakkonen havainnut vihollisen irtautuvan siellä Mike Vitosella. Lisäksi siellä Hotel Kakkosen Mike Nelosen välissä vihollista, eli TRP Hightower vihollisen miehittämä. Ja TRP Hightower on vihollisen miehittämä. Kuitti, pystyttekö te vaikuttaa sinne TRP Hightower ja teidän rastaukseen kivääreen? Haetaan edelleen sitä vaunua asemaan. Kuitti, sit kun pystytte, niin antaa soittaa TRP Hightowerille. Kuitti tälle. Jees, liikutaan suuntaan 204. Oma tuon seuraavalla meille. Suunta, olen kahtomassa. 140, omat. Kuule näyttää alarinen OK. Joo, ryhmä edetään salttiin, se on sitä kuusi. Vähän oikealle, se on puita niitä välistä. Punan kärli sinne perinästä levittykkä samalla tavalla. Nyt on rinteen huipulle, niin pysähdy siihen. JV:tä edessä, otat tähän ses. Rykevää kuule yhtään, mitä sä sanot. Kakkonen onnistunut lamauttamaan tällä hetkellä se vihollisen Mike Nelosen. Ottaa saa Tim Varmaan, mä yhden mäen vielä. Me otetaan tuon etten mä kuusikko. Kuitti Mike Nelosella, sai. Tässä sutaan 188. Joo, eli se TRP Hightower-alue. Sinne menee juovaa koko ajan. Siinä on myös se vihollinen nähtiin vetäytyvän siihen Mike Nelosen westipuolelle painanteeseen. Eli siellä on vähintäänkin ryhmä vastassa. Kuitti. Sautis kivikkoa tässä aika vähän suojaa. Sees ollaan tässä. Kerro vasemmalta. Siinä on tässä notkelus. Tähän sees. Kolmonen kymppi. Kolmonen. Onks se sun tiedustelupartio missä kohtaa? Night ykkösestä Eastiin. Kolmosella on tiedustelupartio, mä näin sen kohdalla. Tällä hetkellä. Siellä ei oo ollut mitään erityistä. Joo, tyhjältä näyttää. Selvä. Käskis se sun partios ottaa asemat November 2. Eli sitten teidän kakkosvaiheelta. Punainen edetään sinisen etupuolella. Kuitti. Jatketaan tästä suuntaan 200 tohon pohjalla, niin ennen rinnettä kyseltä siihen. No niin, sitten vaunu sees ja porukka vaunun. Sees. Kuittauksia sitten, kun olette valmiita liikkumaan. Vaunu sees. Odot. Söhtiin just tasan Niilo ykköselle. Kymppi, neljä. Kymppi. Tarkennan vielä, että haluatko liikuttaa vaunulla sinne mahdollisimman nopeasti vai kosketaanko JV:llä? JV:llä puskette eteenpäin, olette siellä metsäpaastossa. Punainen saatti. Nelonen saatti. Nelonen vans. Noni, eli kolmonen, sitten... Nelonen. Suorittakaa vaihe 2. No niin, sitten suorittakaa vaihe 2, eli otetaan tuo Mike Viisa pitoinen haltuun suoraan saatti. Tosiaan tuo näkyy nyt tuo päällä, onko joku oma? Sininen, punaisen oikealle puolelle taas. Ryhmä avorivissä saattiin Mars ja Vansör. Tästä näiden puitteen välistä vähän eteenpäin. Onko kenelläkään ryhmällä taistelijoita tällä hetkellä Mike Vitosen päällä? Tämä vaikka joku speed limitteri 5 kilometriä näin hitaasti perässä. Kymppi veikkaisi, että omien niitä on pakko olla ainakin taistelun suunnasta päätellen. Siellä on partion verran niin
taistelijoita. Onko Mike Vitosla kukkamaista? Kuitti, mihinkä ryhmään se kuuluu? Että onko se Alfa 4 porukka? Tullaan vasta siihen päälle. Joo, Alfa 4, Alfa 4 on matka. Selvä, tässä on selvä, kolme ihan vieressä. Hyvä juttu. No niin, joo, F10 huuteli kokkamaiset ampuu meitä. 155. Joo, jos liikutte johonkin tämmöiselle markkerille, niin taas on aukeas olta, että se on ihan sille. On tähän sininen, tähän kivien testin puolelle. Kahtokaa tämä koko tämä Mike Vitosen ympärys, eli kattokaa joku kumpi on parempi, niin paremmin asemissa, niin kahtokaa se saattipuoli myös sitä. Se kivi edessä kerran oikealta neloselle, sen jälkeen. Eli sinne Alfa 2 jalkautusta päin nähtiin aikaisemmin vetäytyvän partion verran vihollista, eli varmasti kaikissa meidän jalkautusalueen. Kyllä, ja tota mulla tosiaan niin kuin mainitsin, niin vasemmalla 45. Tiedoksi kaikille ryhmille toi Raksa-rakennus Hotel 2. Siellä näyttäisi olevan kans vihollisen ryhmä siellä rakennuksen sisällä. Joo, toi on hyvä. Nyt tulee lajaus koskaan mukaan. Kakkonen, nelon siis. Oikealle, että onko 20. Meidän nuorissa mahdollista vihollista? Tuli saatiistis luoti. Seis. Väärin. Vihollista ei ole pohjoispuolella. Vihollista on punaisella Alfa 2 jalkautusmerkistä Eastiin painanteessa. Nelonen sai. Joo, vihollista ainakin punainen Alfa 2 jalkautuspisteen painanteella. Siellä on, jos siellä vihollisen korkin havaittu siellä Hotel 2. Ainakin yksi sitä käyttänyt taistelija tuhottu. Mä kiikaroin tonne. Jep. Jota, ota vähän taksi. No siis mähän kyllä kuullaakin. Mutta mä mietin sua. No ei, ykkönen ja kakkonen valmistaa tuon suorittamaan punaisen vaiheen. Meidän pitäisi saada nyt vähän tulta sinne, että pystytään tukemaan. Nelonen saa. Eli vaunu, se on pitää ehtiä joku asema, mistä pystyt ampumaan ihan vitusti tuonne. Southeastiin tarkoitat sinne kukkulalle. Sinne TRP haetaavarille, mihinkä ykkönen ja kakkonen on kohta lähössä. Ja muukin ryhmä, niin pitää ehtiä semmos asema, että pystytään ampumaan tuonne Southeastiin alas. Meillä on nyt hyvät asemat eteen ja taakse, eli hyökkäys- ja puolustusasemat vankelia. Koska niitä nyt kutsutaan. Etuja takaisin. Tiedoksi loppujoukkueelle, vihollista on TRP:ssä kolmosella ja Mike kakkosella, eli Eastin puolella karttaa. Nyt ainakin partioiden verran saattaa, että tulee tulla meitä vastaan tänne testiin, niin ruvetaan pistämään vähän nopeutta peliin. Onko 7. Kakkonen ja ykkönen valmiita? Kakkonen valmiita. Kakkonen, ykkönen, suorita punainen vain. Tulta sinne Southeastin haetoverille, kakkonen ykkönen suorittamaan se vaihe. Siinä KK tähän oikealle puolelle asemaan ja tulta. Kaikki ammut, vaikka ette niin mihin ammut, niin ammut sinne. Onko siellä meidän tuloalue, niin nämä voisi näyttää jalkauttaa
päässä. Tämä on Mike 4, joka on vihollisen hallussa. Roger, roger. Katsotaan tästä kumminkin South Eastiin sille, että pääsit 30 sekunnin sisällä nousemaan vaan. 25 savu. Lähikontakti viholliseen tässä, ajetaan niitä kauemmas. Kuit. South East 2 vihreällä savulla, sillä on lähikontakti viholliseen. Vihreällä savulla viholliseen. Sammuta moottori. Kuit. Siellä on myös omia vihollista kattot. Kolmonen, nelonen, oletteko valmiita? Kolmonen ei ole valmis. Kuit. Nelonen valmistuta ottamaan 20 sekuntia. Mitähän niin, punainen ajoneuvo nouse, sininen jää vielä tähän ulkopuolelle ja muut. Meidän medikkikin ajoneuvon. Sitten kohta, sit kun tulee käsky, niin lähdet. Päästiin taas turvaan. Jone, ota kartta esiin. Joo. Kartta esillä. Voitais ottaa tota, ellei Ryge nyt keksi toista reittiä, niin otetaan vähän tää taakse ja otetaan rinteen ja täältä aalta mennään tätä solaa pitkin. Jes, sain. Sun pitää kyllä varmaan ajattaa aika paljon, koska mä en näe niitä kiviä vaan yksinkertaisesti. Kun... Joo, mä ajattelen. Kolmonen ja nelonen, oletteko valmiit? Mennään aluksi taas, koska nelonen on paljon kiviä, mä sanoin sitten, että tämä on vähän nopeampaa. Jep. Käännä vaunu suunta North East, että päästään tästä. Kolmasella osa miehit kadoksissa. Tässä menee vielä hetki. Suunta 4-5. Vaunu valmis. No niin, sitten kato valmiiksi reitti, mitä mennään tuonne ristes ykköselle. Paunilla on valmis reitti, me koukataan Nordin kautta tätä kukkulaa, me mennään sitten tätä kukkulaa vestipaitaan pitkin. Kolmonen, nelonen, suorita vaihe kolmonen. Ryhmä ajoneuvo voi nousi. Joo, sinne auto. Kuitti, ampukkaa sinne ylärinteeseen. Kaikki vapaat partiot, tulta sinne Eastiin, ajetaan se vihollinen kuikkaan. Kymppi, tässä, tässä yksi! Kymppi, tässä yksi! Siinä kymys. Siis fire! Noniin, toteuta vaan neljä, elikkä... Kukkulalle. Siis fire, tulta ykköstä! Pause. Eteenpäin. Vasen 45. Ykköseltä kaarnu, RJ. Vasa 45. Varajohtaja ottanut komennon. Oliko se Lauri, joka huuteli? Vasa 45, hitaammin. Kivi edessä. Seis, ei ole päästy yli. Eteenpäin vaan.
Nelonen lähti just Mike 5 tota ottaa vaan. Oikealle 4-5. Jees, kolmonen ja nelonen nyt yhtä soittoa suoraan sinne jalkautukselle. Seis. Ykkönen ottanut hieman siipeisessä, hei. Suuta 20. Otetaan vähän hiiliä. Kuitti. Tässä oli vihollisen lähin ajoneuvo tässä, niin... Ykkönen, mikä teidän sijainti on, kysyy kakkonen. Ykkönen, suuntaan 170. Sulla on kivi edessä kervasemmat. Mustaan savuun ja sen vieressä oleviin valkeisiin savuihin. Me ollaan tässä edessä riitä, mennään sen riitteen ja... korkeuden mukaan. Kolmonen ja nelonen, mikä teidän tilanne nyt on? Kolmonen metää täällä kivikossa, ollaan liikkeellä. Ja hitaammin edessä kiviä. Nelonen, Mike 5, etelä, 100 metriä, ihan just sahan vaasi päälle. Todella vittumainen maa. Kuitti, kymppi ajaa teidän perässä. Ykkönen ja kakkonen, ottakaa haltuun se TMP Hightower, rupetit, antakaa tulta nyt siihen, niin... Ei saa pysähtyä, jatkakaa liikettä. Se on speed limit päällä. Me ei oo speed limit päällä, mutta tää on vaan niin mopo tää meidän auto, että ei se oikein jaksa näitä mäkiä ylös. Työtä en osta se perinne. Joo, kyllä. Siis tää kivinen maassa tekee. Tästä sit suuntaan 1.20. Läpi vaan, perkele! Nyt tulee jo perkele, että pitäisi. Davai! Kymppi huuttaa ihan hiessä, nyt on meno on niin sanotusti pää. Vaan. Käydään ihmisen ruumiin. Täällä on kivi joka puolella. Se oli väärä. Sä meet lujaa, mä en pysty ohjeesta. Ei se mitään, anna suuntaa. Vähän vasemmalla. Nyt on hyvä suunta. Korjaa oikealle 40. Viis. Ottakaa kärki, kymppinen ehkä on järkevää olla kärjessä. Ajetaanko yli? Vasa 4-5. Suoraan tie edessä kohta. Mä näen vaan yhden ryhmän liikkuvan nyt tien Roomaa pitkin. Missä se toinen on? Tie tossa edessä. Tää oikealle. Nelonen pääsi just tien, tullaan 1000 mulukkua tällä. 1000 mulukkua tullaan. Ykkönen, mikä tilanne? Oottekö jo saanut paikat tuittele? Ykkönen saanut paikat tuittele. Seuraavasta risteyksestä vasemmalla. Vasen. Hidasta. Kuitti kakkonen on nyt päässyt sinne rinteelle. Oltu valmiina iskemään sinne ilmeisesti hotellille ykköselle. Voiko ykkönen lähteä toteuttaa omaa puolta? Onko kolmonen jo jalkaattanut? Kolmonen on, ootteko jalkaattanut? Kolmonen on jalkaattanut, kuskakaan vaan sekaan nelonen. Kuinka pitkällä ajeta? Fuck yeah, sä oot tullut. Jatketaan savun läpi, sit selkeä kaara vähän vasemmalle. Siellä on sit kolmonen. Kolmonen on nyt sataman ympäröivän aidan. Satama haltuun! Valmistaudu suunnaksi 185, hidasta off-roadiin. Kakkonen liikkuu nyt hotelli 1. Onks 185 nyt vaan? Ykkönen oli ilmeisesti. Tää voi ottaa. Kuitti. Tää voi alkaa. Liiku. Kolmaselle ampuu easy. Estäkää vihollisen liike satamaan. Nyt omia on satamassa. Omia on satamassa. Tähän seis, tähän seis. Saa paikat. Joo. Seis. Siistä vissiin vaan pappi elossa. Punainen jalkautus. Sitten lähdetään vittuun täältä. Minne? Vaikka tänne suuntaan pysytään liikkeessä. Tähän seis, otetaan takaisin päin. Mennään takaisin mistä puhutin. Good.
Mennään tohon vaikka tota rannalle tossa vasemmalle. Mikä vittu vasen? Kakkonen saavuttaa nyt oman alfa 2 vaihe 2 markkeri. Minne tarvitaan tulitukea? Vasemmalle 5. Sulualueen iisti puolelle pistele Mike 1 ja estäkää vihollisen liike risteys 3 kautta etelään. Mike 1 ja risteys 3 kuitti. Valmista ruvetaan ukemiin. Tai vedään nyt vaikka ukemiin. Mä otan nyt pyssyn sinne suuntaan. Tähän se estää. Juovaa kello 12 oikeasta vasemmalla. Joo näin, mä pystyn vaan tunnistamaan missä nyt omat on ja viholliset. Punainen aidalle vaan. Onko Mike ykkösellä nyt omia sitten? Elikkä Northeast kukkulaa, voiko sinne ampuu? Mike 1 on vihollistunnista. Punainen, mennään sulun nelosista sisään. Ykkösen johtaja takaisin myöhä. Vitsi. No sinne kuolemmekin yksi. Joo, mä tsekkaan olis vielä. Tai no joo. Mitkä on omien ryhmien asemat siellä sulualueella? Kolmonen, jolloin on voisi infotaa omaksutoimisesti. Kertokaa vähän, että missä te olette. Liikettä Jussi, missä askeja on muut. Mun mielestä on liikettä, jos mä en saa. Ykkönen on tässä Raksa-alueen aidalla tällä hetkellä. Nelonen jalkauttanut tänne Zulu 4 vestiin. Mennään luultavasti Zulu 4 niin sisään. Kuitti. Onko mikään ryhmä siellä ihan kauimmassa South Eastissä on valkoisia savuja, niin onko siellä jo omia vai onko ne vihollisia? On omaa liikettä. Täällä on kolmosen ainakin osa. Ui saatana.